Lukutaito. Me aika usein unohdetaan, että siinä sanassa on se taito. Lukutaito on taito siinä, missä mikä tahansa muu taito, vaikka soittotaito. Kukaan ei kuvittele, että jos oppii huilulla soittamaan skaalan tai pianolla ukkonoa, niin sillä vielä kauheasti Mozartia soiteltaisiin, mutta usein lukutaidon suhteen me mennään siihen, että ajatellaan, että kun se alkeellinen lukutaito on saavutettu, niin kyllä tämä tästä nyt sitten, mutta ei. Vaan lukutaitoa pitää treenata, ihan niin kuin mitä tahansa muuta taitoa tullakseen mestariksi. Lukutaito on avain oikeastaan kaikkeen nykyään. Et pikemminkin niin päin ajateltuna, että jos lukutaito ei ole riittävän hyvä, niin aika moni ovi on suljettu tulevaisuudessa. Mutta sitten semmoinen puoli lukutaidosta, mikä ei ehkä usein tuu ihmisten mieleen, se, että kun me opitaan lukemaan, kun me opitaan ymmärtämään tarinoita ja kuinka tarinat tehdään ja kuinka tarinat syntyy ja miten ne on rakennettu, silloin me opitaan samalla myöskin tekemään omia tarinoita. Ja se on tosi tärkeää meidän elämässä, sillä me ollaan tarinoiden ympäröimänä ihan huomaamattamme. Jokainen päivä on yksi tarina. Jokainen lomareissu on yksi tarina, meidän koko elämä on tarina ja koko tämän maapallon globaali historia on tarina, joka alkoi joskus 13,6 miljardia vuotta sitten. Eli lukutaito ja tarinoiden tekotaito kulkee käsi kädessä. Ja jos mä jonkun taidon haluaisin omalle lapselleni opettaa ja pitää huolen, että se oppii siitä, niin se on lukutaito. Luku- ja uimataito kenties, mutta lukutaito niistä ihan ehdottomasti kaikkein tärkeimpänä. Ja siksi esimerkiksi tarinakonsertti, jossa lukeminen on lavalla esillä näyttävästi niin, että lapsi näkee myöskin sen, että lukeminen voi olla myöskin esittävää taidetta. Se ei ole mitään kirjahyllyjen kätköissä piilossa olevaa ummehtunutta, homehtunutta, unohtunutta, vaan se on tässä ajassa elävää ja viihdyttävää. Lukeminen lapselle ennen kaikkea sen pitää olla viihdyttävää, tunteisiin vetoavaa, koskettavaa. Lapsen ei tarvitse tietää mitään siitä, mitä äsken puhuin, mutta teidän aikuisten pitää.